been a relatively full day today. Eli tänään on ollut tosi täyspäivä. And I believe quite a lot has been said. Ja uskon, että aika paljon on jo sanottu. And I am convinced that a certain amount of ground has been covered. Ja uskon, että aika paljon on jo niin kuin katettu asiaa. And I believe we have a certain degree of clear space in which to walk and operate in. Ja uskon että meillä on aika paljon semmoista niin kuin avointa tilaa, jolla jo astella eteenpäin. I want to say to all of you I want to say thanks for the way in which you have received me over the last couple of sessions. Ja haluan sanoa kiitokset teille kaikille, jotka ovat, se tapa, millä te olette ottaneet minut näillä kahdella istunnolla vastaan. Just the general warmth and hospitality and kindness. Ihan se ystävällisyys, lämpö ja vieraanvaraisuus. The way in which you've received the word of the Lord and received me. Miten te olette ottaneet vastaan Jumalan sanan ja miten te olette ottaneet minut vastaan. Thank you for your contributions into the radio station in Liberia and in Gabon. Kiitos niistä lahjoituksistanne Gabonin ja Liberian radioasemille. As well as your contributions towards the replacing of my phone. Ja myöskin niihin, että olette saaneet, olette antaneet puhelintani varten. This is my first time with you. Tämä on ensimmäinen kerta teidän kanssanne. And I have enjoyed immensely my time with you. Olen äärettömästi nauttinut ajastani teidän seurassanne. I find you to be an absolutely wonderful bunch of people. Ja te olette tosi mahtava joukko ihmisiä. And so I'm looking forward to interacting, and building, praying, and designing. Odotan innolla sitä, että yhdessä olemme vuorovaikutuksessa, suunnittelemme, rukoilemme. And seeing how much we can achieve in God during the little time that we have together. Ja odotan innolla sitä, että mitä asioita me saavutamme Herrassa tämän pienen ajan sisällä, joka vielä olemme yhdessä. To the pastor and his family and members of this community right here. Ja pastorille ja hänen perheelleen ja tälle yhteisölle, joka on juuri täällä. I find you to be an extremely warm and very open-minded and kingdom-minded individual. Ja te olette sinä olet todella lämmin ja avoin sydäminen ja Jumalan valtakuntahenkinen yksilö. You have a heart that God will truly look upon and bless. Sinulla on sellainen sydän, jota Jumala todella arvostaa ja jota Jumala todella siunaa. I appreciate the sincerity and the humility and just the general openness that I see inside you. Ja arvostan sitä niin vilpittömyyttä ja nöyryyttä ja sitä avoimuutta, mikä sinulla on sydämessä. I've traveled quite a bit, and whenever you meet people with a heart such as this, you applaud that because people are inherently selfish. Ja aina kun olen matkustanut tosi paljon ja aina kun tapaan tämän kaltaisia ihmisiä, niin se vetää puoleensa, koska yleensä ihmiset ovat todella itsekkäitä. But to make your facilities available for so many different streams of life to occur, it is commendable before God and it is an expression of where the kingdom ought to be in our time and our day. Mutta se, että jakaa tilojaan näin monelle niin kuin elämän virtaukselle, niin se on todella niin kuin Jumalan silmissä kallisarvoista ja se on todella hienoa ajassamme. So thank you. Kiitos. Päivi, thank you. Päivi, kiitos. You continue to do a remarkable work, you and your people, you and the team. Sinä ja tiimisi jatkatte todella hienon työn tekemistä. You've labored for many years on your own. Olette niin olleet tosi monta vuotta omillanne, olette tehneet yksin työtä. God has taken note of your efforts. Ja Jumala on huomioinut teidän ponnistelunne. As He continues to broaden the base beneath you and give you even a greater footprint across the region and the world. Ja kun Herra niin kuin laajentaa teidän alanne ja laajentaa sitä jalanjälkeä teidän alueellanne ja maailmassa. He's about to add more to your team. Hän lisää teidän tiimiin ihmisiä. It's like two things I'm seeing all at the same time. It's like an increase of your responsibility, but a lightening of your load. Näen kaksi asiaa teissä, että teidän niin vastuualueenne lisääntyy, mutta teidän kuormanne kevenee. He'll give you more to do. Hän antaa enemmän tehtävää. But it will require less effort on your part to get it done.
Mutta se vaatii niin vähemmän sinun osuuttasi ja vähemmän ylipäänsä ponnisteluja, jotta se saadaan tehtyä. Your team that works so admirably. Ja teidän tiiminen, joka toimii niin ihailtavasti. Thank you. You all are doing a remarkable job. Te olette tehneet todella mahtavaa työtä. Exceptional worship. Ja ihan poikkeuksellisen ihanaa ylistystä. Absolutely beautiful, prophetic, just amazing, and todella ihanaa profetaalista, aivan uskomatonta ylistystä. a real Shananiah component that we so desperately need in the body. Tämmöinen komponentti, jota me todella kaipaamme Jumalan Kristuksen ruumiissa. I applaud your efforts and I applaud your contribution to this seminar this weekend. Joo, isot aplodit teille ja teidän panoksenne. I believe that this entire region, today we were having a dinner with our brother from Norway. Tänään olimme syömässä norjalaisen veljemme kanssa. And I really don't think that you came to this meeting by coincidence. Enkä usko, että kukaan teistä tuli sattumalta tähän kokoukseen. I don't think a single one of you are in this room by coincidence. En usko, että yksikään teistä on täällä sattumalta. I believe that one of the things that we prayed for from the very beginning is that God will bring just the right people and He will handpick every single person who will be in this room. Ja me rukoilimme alussa, että Jumala aivan niin kuin käsin poimisi ja valitsisi joka ikisen henkilön, joka tänne tulee, ja uskon, että näin hän on tehty. I am not one of those who's moved by crowd. Ja uskon, että minä en ole niitä, jotka liikuttavat sellaisia suuria väkijoukkoja. We could have had this entire room filled with people and this would have been a very distasteful seminar. But we had just the right bunch of people in this room. You all made this what it was. Ja uskon, että jos me olisimme saaneet tämän huoneen aivan täyteen ihmisiä, meillä olisi ollut tämmöinen vähän niin kuin mauton seminaari, mutta te olette tehneet siitä tämmöisen ihanan seminaarin kuin mitä se nyt on ollut. I believe we've come to a place where God wants us to kind of really take initiative. Once we see the design, take initiative and begin to create the context for His word to expand and take root and grow and multiply. Uskon, että olemme tulleet nyt siihen pisteeseen, että Jumala haluaa, että hänen sanansa niin kuin juurtuu ja kasvaa ja lisääntyy. So I'm hoping that dynamic synergies will occur and that lives will really interject and come together. Ja uskon, että tämmöiset synergiat kohtaavat ja ihmisten elämät ikään kuin todella tulee niin kuin yhteen kudotuiksi. So I want to encourage you to really keep close and maintain rich dialogue with Pivy and those that you basically establish relationships over this weekend, over these couple hours. Ja oikein suosittelen tai lämpimästi suosittelen, että jatkatte yhteyden pitämistä päiviin ja niihin ihmisiin, joita olette näiden muutamien tuntien ja tämän viikonlopun aikana kohdanneet. This is not the day for us to kind of try to act on our own. Ja tämä on sellainen, nämä ei ole sellaisia aikoja, jolloin meidän on tarkoitus toimia täysin yksin. There's no reason for you to be fighting in Norway by yourself. Eikä ole mitään syytä, miksi teidän esimerkiksi Norjassa tarvitsisi taistella yksin. There's no reason for any single one of you in this room to be fighting and trying to build on your own. Eikä ole mitään syytä, että kukaan tässä huoneessa olijoista taistelisi tai rakentaisi mitään ihan yksin. This is the day for us to truly commit ourselves to the intersecting of our lives. Tämä on se hetki ja se päivä, jolloin meidän todella kuuluu ihan liittyä toisiin ja tehdä työtä yhdessä. And the blending and mixing of our giftings in order to create a dynamic that is honorable for God. Ja oikein sekoittaa ja saada yhteen nivottua meidän lahjamme niin, että se on Jumalalle kunniaksi. And truly among ourselves, let us try to present a model of a quality of life that we believe that the rest of the Scandinavian territories must represent and become. Ja omassa elämässämme niin tuodaan sellaista elämänlaatua ja sellaista esimerkkiä, mitä me haluamme ja koemme, että koko Pohjoismaissa kuuluu olla uskovilla. Don't get too consumed with the work you have to do. Älkää tulko liikaa sen työn uuvuttamiksi, jota teidän tulee tehdä. Don't get too fixated and overwhelmed by the responsibilities that's before you. Älkää antako niiden vastuiden, joita teillä on edessä, niin kuin saada teitä jumittumaan tai jotenkin, että ne huuhtoisi teidät nurin. Take some time out and just enjoy life. Ottakaa pieni hetki ja ihan vaan nauttikaa elämästä. Enjoy one another.
ja nauttikaa toistenne seurasta. You know, spend some time and don't allow your conversation to just be consumed with the purpose of God and the objectives that you have to pursue, but try to just enjoy one another's good, rich fellowship and relationship, because it is in that context the work becomes a lot easier. Älkää olko niinku keskusteluissanne vaan tiukasti siinä, että mikä on Herran tahto nyt tähän asiaan ja mitä minä haluan seuraavaksi ja mitä Herra haluaa seuraavaksi, vaan annetaan niinku sen yhteyden, sen rikkaan yhteyden, että me tutustutaan myöskin toisiimme ja eletään siitä rikkaudesta ja nautitaan toisesta. Relationship is the fuel that drives the work forward. Sillä tämmöiset ihmissuhteet on se polttoaine, joka vie meitä eteenpäin. And the more you see the design of God, is the more relationships can take you there. The more you see the design of the Lord, is the more you need relationships to take you there. Mitä enemmän näet niin kuin Jumalan suunnitelmia, niin sitä enemmän tarvitset ihmissuhteita, jotka vievät sinua sitä päämäärää kohti. The sad thing is that sometimes people get a little glimpse of the Lord's design. Joskus ihmiset näkevät aivan pienen häivähdyksen Jumalan suunnitelmista. And they are so deluded by that little glimpse. Ja he ovat niin harhaantuneet sen pienen häivähdyksen ansiosta, that they believe they have the strength within themselves to accomplish all that they see. Että he uskovat, tai heillä on se harhaluulo, että heillä itsessään on se voima saavuttaa kaikki se, minkä he näkevät edessään. The reality is that all you had is a little glimpse. Ja todellisuus on kuitenkin se, että sinulla on vasta ollut todella pieni välähdys. But the little that you see and the little that someone else sees enlarges what you corporately see. Mutta se pieni, minkä sinä näet, ja se pieni, minkä joku toinen näkee, niin yhdessä se laajentaa sen niin kuin näkökulman ja sen alan, mitä te yhdessä voitte In other words, I need to see what you see. Eli toisin sanoen, minun tarvitsee nähdä se, minkä sinä näet. Because that expands my sight of God. Sillä se niin kuin laajentaa minun käsitystäni Jumalasta. So relationships are critical to the movement of the purpose of God within the region. Sen tahdin ihmissuhteet on niin kriittisen tärkeitä Jumalan liikehdinnälle tällä alueella. Let's look at the scripture. There's a scripture in the book of Zechariah. Katsotaanpa Sakarian kirjasta yhtä kohtaa. Mä haluan vaan, että me nyt, ennen kuin tämä on viimeinen kokous täällä, before you go to the... This is our last meeting. And because we will continue, me jatketaan vielä huomenna Turkuun. We will continue together. Mutta täällä me ollaan teidän kanssa nyt viimeistä iltaa. Ja ennen kuin mennään eteenpäin, niin mä haluaisin kiittää ja ilmaista sulle, kuinka paljon me todella arvostetaan sua, Andersson. Ja me ollaan niin kiitollisia, että sä tulit tänne. Ja totuus on se, että me ei kyllä enää haluta olla ilman sua. Me nähdään kaikki, että tässä Jumala on aloittamassa todella mahtavaa, ihanaa asiaa. Ja me halutaan pitää sitä kiinni. Ja me halutaan, että se menee eteenpäin. Me ei haluta, että se häviää ja katoaa ja haihtuu mihinkään. Ja sen takia me pyydetään sinua, että sä et jättäisi meitä. Vaan että sä tulisit tänne uudelleen ja uudelleen. Ja yhdessä me voitais mennä eteenpäin ja sä veisit meitä eteenpäin. Sillä armolla, minkä Herra on sulle antanut. Että me voidaan mennä ja nähdä se kaikki tapahtuvan. Ja Yes, absolutely. Absolutely. Is that a promise? Me otetaan vastaan. Amen. Me otetaan vastaan lupaus Anderssonilta tulla tänne uudelleen ja uudelleen. Yes. Joka kuukausi. Absolutely. Ja me ollaan todella kiitollisia. Mä oon henkilökohtaisesti niin onnellinen tästä, mitä mä näen tapahtuvan nyt, mitä Herra tekee. Ja me ei paljonkaan nyt ole kuultu susta sun omaa tarinaa tai sun elämästä tai niin jos koet tänä iltana kertoa meille, että me opittaisiin sua tuntemaan myös sillä tavalla, niin
mielellämme kuulemme, jos haluat jakaa tänään myös jotain itsestäsi ja elämästäsi ja About you and your life. Like, mitä Trinidadiin kuuluu ja mitä kaikkea muita radioasemia ja muuta sä rakentelet ympäri maailmaa. other radio stations you're building. Amen. Okay. Kiitos. I think tonight's meeting is taking on a very interesting dynamic. Mä uskon, että tämän illan kokous tuo hyvin uutta tämmöistä mielenkiintoista dynamiikkaa tähän. And so there's a scripture in Malachi that says, those who fear the Lord, they spoke often one to the other, and the Lord heard them. And a book of remembrance was written. Malakian kirjassa sanotaan, että ne, jotka puhuvat hyvää toisistaan, niin Herra huomaa sen ja kirjaan kirjoitetaan tästä. And there is the need for us to kind of speak often. Ja meillä on semmoinen niin kuin tarve puhua usein. And technology allows us to maintain a conversation beyond this seminar. Ja tekniikka mahdollistaa meille sen, että me voimme jatkaa tämmöistä keskustelua, yhteydenpitoa seminaarin jälkeenkin. Because that is part of the design. Sillä tämä on niin kuin osa tätä suunnitelmaa. That a conversation among people is a statement before the Lord. He listens to it, he records it, and he pays attention. Tämmöinen keskustelu on niin kuin Jumalan silmissäkin tärkeä, että hän kuuntelee sen, hän niin kuin kiinnittää siihen huomiota ja hän myöskin tallettaa sen. Those who fear the Lord, Ne, jotka pelkäävät they Herraa, must speak often to one another. It's part of the design. niiden täytyy usein puhua toiselleen, se on osa tätä suunnitelmaa. The Lord heard them. Ja Herra kuuli heitä. That a conversation between you and I is a statement that God pays attention to. Että se keskustelu, joka sinä ja minä käymme keskenämme, että Herra kuulee sen ja että hän kiinnittää siihen And huomioon. a book of remembrance was written. Ja muistojen kirjaa on kirjoitettu. A book of remembrance was a book within the Persian Empire where they would literally record the exploits of those who are most faithful and most loyal to the kingdom. Ja Persian valtakunnassa oli tämmöinen muistojen kirja, johon kirjattiin niiden henkilöiden elämä ja teot ja tarinat, jotka olivat uskollisimpia ja lojaaleimpia sille valtakunnalle. Our conversations and what we talk of and how we design and what we think about is a statement that God records because it's part of his record of our commitment to his kingdom. Se, miten me keskustelemme ja miten me otamme kantaa ja mistä asioista me olemme mitäkin mieltä, niin Herra kiinnittää siihen huomiota. Se on niin kuin sellainen ikään kuin kannanotto siihen, että mitä mieltä me olemme Herran valtakunnassa. So let's keep the conversation going, right? Joten jatketaan tätä keskustelua. Keep the conversation going. Annetaan sen jatkua. The scripture that I was about to go to, and we're going to talk a little bit about other things tonight. Aion puhua myös muista kohdista, mutta se sanankohta, johon oli juuri menossa. Look at the scripture in Zechariah chapter 2. Katsotaan Sakarian kirjan 2. luku. Zechariah chapter 2. Sakaria 2. This is one of the visions that this guy Zechariah had. Tämä on yksi näyistä, jonka Sakaria sai. From verse 1 he says, I lifted up my eyes and looked. Zechariah chapter 2, I'm in verse 1. Sakarian 2. luvun ja 1. jae. I lifted up my eyes and looked, and behold, there was a man with a measuring line in his hand. Ja minä nostin silmäni ja katsoin. Ja katso, oli mies ja hänen kädessänsä mittanuora. Whenever you see images in the Word of God of a man with a measuring rod or a measuring tool, it is God basically putting his finger on his commitment for exactness of standards. Ja mistä tahansa Jumalan sanassa löytyy tämmöinen niin kuin kuva, että on mies, jolla on mittanuora kädessään, niin se on semmoinen kohta, että Jumala laittaa sormensa ja että katsotaan Jumalan tarkkoja niin kuin mittoja, Jumalan standardeilla asioita. So Zechariah sees this man and he has a measuring line, and that measuring line was used to measure long distances. Ja Sakaria näkee tämän miehen mittanuora käsissään ja tällä mitalla oli tarkoitus mitata hyvin pitkiä etäisyyksiä. And in this vision, Zechariah says to the man, where are you going? Ja tässä näyssä Sakaria kysyy mieheltä, että minne olet menossa. And the man said that I'm going to measure Jerusalem to see how wide and to see how long it is, to determine its dimensions. Ja tämä mies sanoo, että hän menee mittaamaan Jerusalemia, sen pituutta ja leveyttä, eli ottamaan niin kuin selvää tämän Jerusalemin kaupungin ulottuvuuksista. Zechariah says, while the man and I were having this conversation, an angel who was speaking with me
he was going out and another angel was coming to me. Ja Sakaria kirjaa, että kun minä puhuin miehen kanssa, niin yksi enkeli tuli sisään ja toinen lähti ulos. And one angel said to the other, run and speak to that young man and say to him, Jerusalem will be inhabited like unwalled villages. Ja enkelit sanoivat toisilleen, että juokse, puhu tälle nuorukaiselle ja sano, Jerusalem on oleva muuriton paikkakunta. That's an interesting design. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen suunnitelma. Because right there God is giving us a sense of the design or the architecture of the city. Sillä tässä Jumala antaa jonkun ajatuksen sen kaupungin arkkitehtuurista. Jerusalem in this regard is a picture of the church, the body of Christ and how they ought to exist. Ja tämä on, Jerusalem tässä on kuva Jumalan seurakunnasta ja Kristusruumiista, että semmoisesta suunnitelmasta, että millainen sen tulisi olla. And so a man is going with a measuring rod and the angel says that's a futile exercise because this thing is immeasurable and borderless. Ja kun mies kulkee tämän mittatikun kanssa ja koittaa hahmottaa sitä, niin enkeli sanoo, että se on ihan turha yritys, sillä tämä on niin kuin rajaton tämä alue. But there's one interesting part of the design. Mutta tässä suunnitelmassa on yksi mielenkiintoinen yksityiskohta. Jerusalem will be built like unwalled villages. Mutta että Jerusalem rakennetaan kuin muurittomat kylät. Like village existing alongside village and there's no walls. That the movement of resources can move back and forth. There's no boundaries. Että siellä on kylä ja vieressä toinen kylä ja voimavarat voivat liikkua ja resurssit voivat liikkua ihan rajattomasti, koska välissä ei ole mitään rajaa. As long as we continue to build the purpose of God where we establish boundaries around ourselves and shut off our access to our brother or our brother's access to us, it's the wrong order. Ja missä ikinä on tällaista, että me laitamme itsemme ympärille rajat tai työmme ympärille rajat ja estämme niin kuin veljen pääsyn meidän mahdollisuuksiimme tai estämme itseltämme pääsyn veljemme luo, niin se on väärä järjestys. The design is that I must build in such a way that I give you access to my resource and I must have equal access to yours. Ja tämä tapa rakentaa on näin, että minun täytyy sallia, että sinulla on mahdollisuus käyttää minun resurssejani ja minulla on mahdollisuus käyttää niin molemmin päin, sinulla ja minulla on mahdollisuus resursseihin. But most people build their churches and build their organizations like North Korea, a hermit kingdom. Mutta suurin osa seurakunnista rakentaa valtakuntaansa niin kuin Pohjois-Korea ihan tämmöiseksi linnoitukseksi. They exist by themselves for themselves. He ovat olemassa itseään varten ja yksin. And their borders are rigid. It's like Donald Trump wanting to build a wall. We don't build walls, we have no walls. Että rajat ovat tosi selkeät ja muurit korkeat, ihan niin kuin Donald Trump halusi rakentaa muurin, mutta me emme rakenna muuria. Jerusalem will be built like unwalled villages. Jerusalem rakennetaan kuin muurittomat kylät. But I like the language further. Not only is it borderless and boundless, but and it has no walls, so resources can move back and forth freely. Ja rakastan tätä vertausta, tätä mielikuvaa, että se ei ole vain muuriton, vaan se on sellainen, että resurssit pystyvät aivan esteettä liikkumaan paikasta toiseen. But I love the language, village, like unwalled villages. Ja rakastan tätä kieltä, että se on muurittomia kyliä. Because in the Bible there's a distinction between village life and city life. Sillä Raamatussa on tämmöinen tarkka ero kaupunkielämän ja maalaisen kyläelämän välillä. City dwellers are inherently selfish. Ja kaupungissa asujat ovat aivan itsestään selvästi, ne ovat itsekkäitä. They live in concrete jungles and they don't even know the person sitting next to them, living next to them. Ja he asuvat tämmöisessä niin kuin betoniviidakossa, eivätkä edes tunne tyyppiä, joka istuu heidän vieressään. Village life is an environment of sharing and interdependency and community living. Ja tämmöinen kyläyhteisön elämä on tämmöistä, että ollaan vastuullisia toisistaan, riippuvaisia toisestaan ja jaetaan asioita. Jerusalem will be designed like unwalled villages. Ja Jerusalem on suunniteltu kuin muurittomat kylät. You know what it would look like if your church relating to your resources can move so freely between churches that
your singers, your musicians, your people, your resources can freely intermix with the other communities. What a life. Miettikää minkälainen elämä, jos sinun seurakuntasi ihmiset ja ylistäjät ja muut resurssit voisivat vapaasti liikkua paikasta toiseen ilman raja-aitoja. You see, but it's scriptures like those that betrays the whole concept of my members and my sheep and my people. Ja tämmöinen konsepti täysin on vastakkainen sille, että minun jäseneni ja minun lampaani, minun seurakuntani. It's scriptures like those that give us hope that we are moving towards a state where Christ is the true shepherd and the only shepherd of his flock. Ja me tämmöisten kuvien kautta saamme toivoa siitä, että me näemme, että Jeesus on kuitenkin se ainoa paimen ja hän on se lahukan todellinen paimen. And where we can truly live in the reality of that Acts chapter 4 dynamic. Ja että me voimme oikeasti elää apostolien tekojen 4. luvun dynamiikan mukaan. But I could never celebrate ownership of mine, but what is mine becomes the ownership of all. Että mä en voi koskaan juhlia sitä, että mikä on minun, vaan että se mikä on minun, niin siitä tulee kaikkien yhteistä omaisuutta. Well, we could build a real commonwealth. That's a nice word. Ja me voimme rakentaa tämmöisen ihanan yhteisön, niin kuin talousyhteisön, Where the kingdom can truly exist missä Jumalan valtakunta todella on olemassa. as a commonwealth. Tämmöisenä kaikille niin kuin hyvää tuottavaa. Where my wealth really is the wealth of all. Jossa minun vaurauteni oikeasti on niin kuin kaikkien vauraudeksi. And where your wealth is the wealth of all. Ja sinun vaurautesi on kaikkien vauraudeksi. That there's no such thing as my wealth, but it is the wealth of all. It is the common wealth. Ja että ei ole minun vaurauttani tai sinun rikkauttasi, vaan että siitä tulee tämmöinen yhteinen That's an interesting vauraus. place to exist. No? Eikö se ole aika mielenkiintoinen ajatus? Several years ago, I was having a conversation with a guy from Kenya. Muutamia vuosia sitten minä keskustelin Keniasta olevan miehen kanssa. This guy he was a member of a denomination, Hän oli erään seurakunnan jäsen. and they put him out of that denomination because he began to embrace a word that the denomination didn't fully subscribe to. Ja he niin kuin heittivät hänet tästä seurakunnasta ulos, tai kirkkokunnasta ulos, koska hän alkoi ottaa vastaan sellaista sanaa, mitä tämä kirkkokunta ei kokenut omakseen. And so on the last Sunday, when he was supposed to be at his church, the denomination came and gave him just 5 minutes to say a few things to his church before he was asked to leave. Ja viimeisenä sunnuntaina, kun hän oli siinä seurakunnassa, niin hänen kirkkokuntansa antoi hänelle 5 minuuttia aikaa sanoa kaiken oleellisen ennen kuin hänen piti niin kuin jättää se yhteisö kokonaan. And all this guy said to his church, well, next week Sunday morning, we are meeting at that other building or other location. Ja ainoa asia, jonka hän sanoi, oli, että ensi sunnuntaina me tapaamme tuolla rakennuksessa. The thing, however, is that the other location was nothing more than an empty piece of land. Nothing existed there. Ja se toinen sijaintipaikka oli pelkkä tyhjä tonttimaa, että siellä ei ollut yhtään mitään rakennusta. But guess what? By next Sunday morning, the church was in a building on the same empty piece of land that was there 7 days before. Mutta arvatkaas mitä, seuraavana sunnuntaina se seurakunta oli rakennuksessa sillä alueella, juuri sillä tonttimaalla, jossa viikkoa aikaisemmin ei ollut kuin tyhjä maaplantti. So I asked him, well, how did you do that? Ja mä kysyin häneltä, että kuinka ihmeessä sen pystyi tekemään. And he said these words, he said, I am a member of a tribe in Kenya. Ja hän sanoi, että minä olen Keniassa yhden heimon jäsen. And this tribe holds to a certain value. Ja tämä heimo pitää kiinni tietyistä arvoista. That it is illegal to see your brother in need and not give support and help. Ja että se on ihan laitonta, jos näet, että veljesi tarvitsee jotakin, että et anna hänelle apuasi ja tukeasi. So he said, among our tribe, if my house burns down, I am guaranteed a house by tomorrow.
Ja hän sanoi, että minun heimossani on näin, että jos minun taloni palaa, niin ihan takuu varmasti saan huomiseen mennessä uuden talon. He said, everybody from my tribe will come. Somebody may bring a spoon, some may bring one brick, some may bring just one stone, but everybody contributes and you have a house by tomorrow. Ja heimossani on niin, että joka ikinen heimon jäsen tulee, että joku tuo ehkä tullessaan vain lusikan tai yhden tiiliskiven tai tavallisen kiven, mutta jokainen tuo jotakin ja huomiseen mennessä talo on valmis. He said within this tribe, if you know your brother in need and you did not contribute, the tribe disowns you. Ja hän sanoi, että jos sinä tiedät, että veljesi tarvitsee jotakin, etkä anna hänelle, niin tämä heimo hylkää sen, joka ei anna apua. I found that to be an interesting principle. Ja musta tuntuu, että tämä oli hyvin mielenkiintoinen Because periaate. it is consistent with what I see in the Bible as village life. Sillä tämä on niin kuin yhdenmukainen sen kanssa, mitä minä näen Raamatusta, minkälaista on kyläelämää. Village life is not primitive living. Ei se ole mitään alkeellista elämää. It is shared living. Se on semmoista, että jaetaan sitä elämää. It is not living in the bushes or in some boondocks. It is living with a sense of community. Ei se ole sitä, että eletään puskassa, vaan se, että eletään semmoisessa, että on niin kuin käsitys yhteisöstä. It is living with a deep regard for others. Ja se on sillä, eletään siinä, että on syvä huoli ja välittäminen toisista. It is the abandoning of selfishness. Ja se on itsekkyyden hylkäämistä. It is giving people the right to invade your personal space. Ja se on sitä, että annetaan ihmisille lupa niin kuin tunkeutua sinun henkilökohtaiselle alueelle. It is entering into a state of maturity by connecting yourself to others. Se on sitä, että astut semmoiseen kypsyyteen sillä, että annat itsesi tulla yhteyteen toisten kanssa. And that is a critical component Ja tämmöinen kriittinen komponentti in what we are seeking to build in this territory. Siihen, että mitä me alamme rakentaa tälle alueelle. You see, if we look at the pitfalls of the previous moves of God, jos me katsomme niihin niin kuin tämmöisiin kompastuskiviin ja tämmöisiin loukkoihin, mitä Jumala on aikaisemmin niissä liikehdinnöissä, kun Jumala on aikaisemmin there's a lot we can learn. on paljon opittavaa näistä virheistä. Great moves of God were compromised and aborted. Sillä suuret Jumalan liikehdinnät tekevät kompromisseja ja ne kuolevat. Because people start to grab for themselves and hug for themselves. Sillä ihmiset alkavat kahmia itselleen ja pitävät tiukasti otteessa. People seize the opportunity to enrich themselves. Ja ihmiset niin kuin luopuvat siitä mahdollisuudesta, Greed and envy and selfishness. että he saisivat jakaa, vaan tulee itsekkyyttä ja ahneutta. Brought a quick end to an eternal intent. Toi tämmöisen nopean lopun iankaikkiselle tarkoitusperälle. These things cannot be our heritage as we move forward. Ja nämä eivät voi olla meidän perintönämme, jos meidän on tarkoitus liikkua eteenpäin. And it's not just a quality of life that we demonstrate among ourselves right here within this room. Eikä se ole vain semmoista elämänlaatua, mitä me näytämme toisillemme tässä huoneessa. But it must be a quality of life that we exude in general, no matter where we exist and whomever we relate to. Vaan se on semmoista elämänlaatua, jota me harjoitamme, kenen ikinä kanssa me olemme tekemisissä. So in us talking about building a radio station in Liberia, I celebrate your efforts and your contributions to make that happen, even though some of you may never ever speak to, relate to, or have your voices heard in that radio station in West Africa. Minusta on aivan ihana, millä tavalla te olette ottanut osaa tähän Liberian radioaseman rakentamiseen, vaikka ikimaailmassa teidän ääni ei kuuluisi siellä, tai te ette näkisi, ettekä kuulisi koko radioasemasta yhtään mitään. Because all we want is to put leverage to our efforts, so we can go to Liberia and have a conference after a conference, but one radio station, 3 hours a day, every single day. And that thing is moving across the country. We can accelerate the word of the Lord in that country in a heartbeat. Ihan tämmöisessä niin sydämen sykkeen nopeudella me voimme levittää Jumalan sanaa sen sijaan, että kerta toisensa jälkeen menisimme Liberiaan pitämään konferensseja. Sen sijaan me pidämme joka päivä 3 tuntia Jumalan sanaa esillä radiossa joka päivä. Ja Jumalan sana leviää aivan valtavasti. So village life is allowing your access to service their lack. Ja tämmöinen kyläyhteisöelämä
niin suo sen, että teidän ylimäärä tulee heidän onnekseen. And that dynamic is something that we have to continue to build within this region. Ja tämä dynamiikka on se, mitä meidän täytyy jatkaa rakentaa tällä alueella Suomessa. So I'm hoping that you all will share each other's details and contact one another, have a hello from time to time, be a part of the Friday night prayer meetings. Ja mä toivon, että te otatte toistenne yhteystietoja ja vaihdatte kuulumisia silloin tällöin ja otatte osaa myös näihin perjantai-illan rukoushetkiin. Don't disappear. Don't just kind of go back to business as usual. Älkää hävitkö minnekään ja palatko takaisin siihen omaan arkirutiiniin. Cause these relationships to evolve and to grow and to develop. Antakaa näiden ihmissuhteiden kasvaa ja kehittyä. Some of you may become permanent friends. Some of you may get married. Some of you, all kind of stuff will happen. Just let it happen. Teille voi käydä niin, että teistä tulee elinikäisiä ystäviä. Jotkut teistä löytää elämän kumppanin täällä. And let's Antakaa asioiden tapahtua ja antakaa niiden kehittyä. Develop a team of unprecedented strength that will allow us to literally make a significant dent in this territory for the glory of God. Annetaan asioiden tapahtua niin, että jätämme semmoisen pysyvän jäljen tällä alueella Suomessa Jumalan kunniaksi, Jumalan valtakunnan leviämiseksi. So we're not building a hermit kingdom here. Ei me omaa valtakuntaa täällä rakenneta. We are building a world that will give people access to what we are doing, and we have access to what they are doing. Me rakennamme sellaista Jumalan valtakuntaa, jossa sallimme ihmisten tulla ottamaan siitä, mitä me rakennamme ja toisinpäin, että he saavat osallistua meidän työhön. Ja onko hyvä näin? That's good, we can do that. Voimmeko tehdä näin?